Olen Harri Varjanen, Carus Delta Oyn asiakkuus- ja tuotejohtaja. Vastaan tuotekehityksestä ja kaikkiin tuotteisiin liittyvistä asioista. Carus Deltahan on suomalainen linja-autokorjavalmistaja ja olemme Pohjoismaiden suurin linja-autokoritehdas tällä hetkellä. Valmistamme turistilinja-autoja ja linjaliikenneautoja, sekä yksikerros- että kaksikerroslinja-autoja. Ja sen lisäksi, että me valmistamme niitä, niin me myös kehitämme niitä. Noin reilu vuosi sitten Volvo julkaisi sähköisen linja-auton alustan ja tällöin teemme päätöksen, että lähdemme kehittämään kyseiselle alustalle turistilinja-auton korjaa, eli teemme sähköisen turistilinja-auton. Tähän lähdimme hakemaan kumppania, koska omat resurssimme eivät olisi tällaisen kehitystyöhön riittäneet. Ja me koimme, että Correspondin lähestymistapa oli hyvin maanläheinen. Kyseessä on kuitenkin iso projekti, joka täytyy tehdä tarkasti ja hyvin, mutta se täytyy myös tehdä sellaisella tasolla, joka sopii tällaiseen pienehköön linja-auton korinvalmistajaan, joka tekee hyvin räätälöityjä koreja. Kommunikaatiohan on ollut koko projektin ajan sujuvaa. Otettu yhteyttä hyvin matalalla kynnyksellä. On voitu soittaa, lähettää WhatsAppia, Teamsia, sähköpostia. Eli hyvin joustavaa, joka tämmöisissä projekteissa on aina tärkeää, että se yhteydenoton kynnys niin projektipäällikköön kuin myös projektin muihin tekijöihin on sujuvaa. On pystytty myös tekemään semmoista kehittämistä tuotteeseen siinä työn ohessa, joka ei varsinaisesti voi sanoa, että oli ihan suoraan sen projektin skoopissa. Eli on myös mietitty sitä valmistettavuutta ja niiden ratkaisujen kustannuksia hyvin monipuolisesti. Nähdään ne asiakkaan tarpeet, osataan lähestyä niitä oikealla tavalla, niitä asiakkaan tarpeita. Ihmisethän tässä tekee yhteistyötä. Ja hyviä ihmisiä, mun mielestä on mukavia ihmisiä, on huumorintajuisia ihmisiä. Niin asiat on aina niin vakavia, niin se myös lisää sitä luottamusta, miksi halutaan tehdä enemmän yhteistyötä, ja ollaan tehtykin nyt enemmän yhteistyötä. Jos miettii, kenelle Correspond sopii, niin ajoneuvot osaaminen tuntuu, tai on ainakin meille näyttäytynyt hyvin vahvalta. Löytyy sähköpuolen osaamista, mekaniikkaosaamista, pystytään tekemään lujuuslaskentaa, hyvin niin kuin monipuolinen se osaamispaletti siellä. Näin ajoneuvovalmistuksen edustajani erilaisten ajoneuvojen valmistuksen ainakin ovat varmasti hyvä yhteistyökumppani.